Joo, hei. Hei, se on Saakka Pestilä taas ja tervetuloa Random Pelisarjan pariin Super Mario Maker 2. Mä olisin voinut tehdä tästä ihmeen ihan sarjaakin, mutta mulla on muutenkin niin monta sarjaa. Ja Smashikin on ihmeen jäänyt sillä lailla, mutta juu, ehkä me etän tän niinku Random Pelisarjaksi. Mutta tosiaan Mario Pelissä sä voit tehdä itse omia kenttejä ja mennään itse asiassa Korsbottiin. Mulla on varmaan tullut ilmoituksia, mä en pelon taas hetki tätä peliä. Mutta tosiaan mä ostin tän julkaisupäivän aamuna tän peli. Oikeasti, mä olin niin haipeista tätä pelistä. Niin, mitä ilmoituksia mä oon saanut? Juu. Katsotaan paljon mun kentistä on tykännyt. Täällä on tosiaan mun kenttiä, niin. Niitä on ton verran, että en mä nyt mitään ihan järjettömäärää tehnyt, mutta on niitä nyt tehty. Ja mä en tosiaan osannut tehdä yhtään kenttiä. Tässä videossa mä en ainakaan tee kenttiä. Mutta se mitä mä haluan tehdä on mennä Korsbordiin ja pelata muiden tekemiä kenttiä. En tietenkään teidän katsojien, vaan niinku oikein niinku semmoisia pro-tekijöiden kenttiä. Mutta täällä näkyy. Mitä sitten on tapahtunut? Castle of Koobalings. Ei ole paljon tykätty tänne. On sitten pelattu. Siis tätä tällä mua suosituin kenttä. Eli tästä on tykätty ihan okosti ja pelattu paljon. Link's Adventure. No joo. Mä en tosiaan tässä vaiheessa näitä mun ideitä ehkä. Tai no, voin mä olla tässä tämmönen linkki, kuvauksen linkki. Tässä sinne. Mutta katsotaan. Juu, siinä on mun kenttiä. Pelataan ehkä niitäkin, mutta nyt mennään niihin hyviin kenttiin. Jee. Niin hyvin, että nää on ihan niin kuin aika ihan hyvin näköisiä. Juu. Eli täällä on muiden ihmisten kenttiä. Don't Trust Instincts. Night Sky Shim. Mikä on? Kirby Music Medley. Undertale Megalovania. Musiikkikenttä. Undertale on hyvä pelisarja. Niin tästä se niinku Megalovania tunnari. Tää on musiikkikenttä, tämä on hiljaa tässä. No niin. Miten ne toimii? Wow. Oi vitsi, tää on hyvä. Miten joku osaa vaan tehdä tällaisia? Sitten jatkuu. Siis miten joku ihmiset osaa tehdä näin hyvin näin? Oi jee! Tosi hyvä tuolla. Juu, ehkä annetaan siinä olla tän kentä. Siis mä en ymmärrä, miten kuten ihmiset osaa tehdä näin hyvin kenttiä, että osaa tehdä musiikkia täällä, mut tää ei oo kohden tykätty kenttä, mut vois pelata niinku ihan normaali Mario-kentän kanssa. Tää on ihan suosittu. Tää on niinku, tää on vähemmän suosittu kuin se mun tekemä kenttä, mut tää on, olisiko tää, totta kai. What the? Ei tää ollutkaan sieltä, mitä mä luulin. Ai! Noniin, tästä noin. Tonne. Ei sinne pääse. Mä oon tosiaan skininä tai hahmona. Tuonne tyymini! Tuleeko sitä mushroomia? Kato mushroomi. Mä oon iso tyttö. Minne mä tässä mennä eteenpäin? Varma. Mä en tykkää yhtään tämmöistä. Mitä hittoa, missä mä oon? Pitäisikö mennä pois täältä? Onks mä jumissa? En. Siis... Pitäisikö mun mennä vaan normaalisti eteenpäin? No, se oli semmonen kenttä. Vähän normaalimpi. Mut nyt mennään niinku niihin ihan niinku niin suosittuihin kuin vaan niinku voi olla. Jos ei niinku mitään rajaa. Ei noin yleensä parhaita kenttiä, mut niissä on niiden käytetty aivoja. Otetaan sydämen tavallaan. I like it. Exit. Ja koitan 19 sekunnissa tämän kentän. Nice. Super Mario, miksi mä löydän tämmösiä kenttiä? Speedrun. A Fox Speed Win Time. Tuo ei ole niin kauhean suosittu. Automatic 100 sekuntia. Tuo on automaattinen kenttä, mä en haluaisi mennä sitä. No jos mä menen vaan alaspäin, ehkä mä löydän täältä jotain. Combat Coast House. Tää näyttää siistiltä. Siinä tosiaan näkyy koko ajan tuossa Course ID lukee tuossa, niin tuotte mennä itse pelaamaan tätä kenttiä, jos teillä on Mario Maker 2. Tai siis Super Mario Maker 2. Mitä mun täytyy tehdä?
Holy shit. Tappelut. Jaa, tää on näitä niinku niitä hankalia kenttiä. Ja en tehnyt lainausmerkkiä. Kyllä mä tein, mutta... Mutta eikö sillä mitään väliä? No niin. Siis... Holy moly. Kuka sairas tekee tällaisia? Hop, jää, no siinä meni mun raja. Siis kuka hullu tekee näin hankalia kenttiä? Täällä on pelottava musiikki. Semmonen. Tuosta nuuuui, näin ikkä. Tää on vaan niinku, tää on haastavaa, mut ei mahoton. Mä jakso jäädä kenttiin kohden paljon jumiin näissä. Ai heissa! Vau. Wow. No, en mä halua kuluttaa aikaa paljon tohon. Mä haluan näyttää mahdollisimman paljon asioita tässä. Just some art. Taidetta. Mä käydän niinku kaikki mahdolliset kulttuurit läpitte. Mä käydän musiikki, mä käydän taide, en mä tiedä. Ei niitä ollutkaan niin paljon. Angry bug. Wow. Tässä siis voi kuolla. Siis tää on vaan taidetta. Mitä täällä on taidetta? Täällä on vaan taustalla tai puita. No ei muuta puita. Oho, tää on niinku puumetsä. Vau. Wow. Pitäisikö mun tehdä jotain täällä? Muuta kuin mennä eteenpäin. Ui. Tänne on pidetty pelottavia kuvia. Vau. Wow. Se oli semmonen kenttä. No. Kai toi on... Juu, tuo taustallahan näkyy taloja. Jaa. Mä en tajunnut niinku ihan kaikkea tossa, mutta... No. Mä laitan likeit. Jos joku on vetänyt tän 20 sekunnissa, mähän pystyy vetämään uuden niinku ennätyksen tässä nopeusennätyksen. Jumalaissa, mähän vedän tässä aikaennätyksen. No niin. Laitan vaan speedrunna. Noin speedrunilla. Hui. No niin, heillä on tehty Among Us-piirros. Eli tänne on kommentoinut aika montakin tyyppiä. No niin. Oliko se maailman ennätys? Oliko se maailman ennätys kenttänä? Mikä oli mun aikaa? Perhana, jollain oli vähän parempi. No, aina ei voi olla mestari. No, mitäs täällä sitten löytyy? Prinsa. Mikä Hanni? Tää on musiikkikenttä. Speedrun-kenttä. Super Smash Bros. Musiikkikenttä. Don't trust your instincts. Mikä tää on? Mitä tarkoittaa instincts? Mä en oikeesti tiiä. Osaanko mä sanoa sitä? En mä tiedä sitäkään. Otan puzzle-kenttä. No, voi paus. Okei. Okay. Jaa. Oh. Tätä... Okei. Okay. Aika moni on kuullut tonne. Eli tässä pitää käyttää aivoja. No yllätys, eli tonne ei saa mennä. Voinko mä kusettaa? Sellaan tollain. Tonne ei voi mennä. Aa, tänne piti mennä. Joo, niinku, toi näyttää, että pitäis mennä ylös. Kompi puoli. Se näyttää, että tänne pitäis niinku mennä, ja tonne ei. Musta tuntuu, että tänne ei kuitenkaan pidä mennä. Kato, mä sanoin! Se on toi toinen, minne pitää mennä. Joo, eli se on niinku se, mikä näyttää siltä, että sinne ei saa mennä, niin... Sinne pitää mennä, okei. Okay. Okei, tämä. Vojoin! Eli tänne. Mä kyllä tiesin, että se on tää, mutta mä halusin vaan varmistaa. Mut se on niinku tän kentän ideakin. Se on tää. Kato nyt. Mä tiesin, sen näkee tosta nytte. Tää on tappava, eli tää on se. Kato, mä kuolin. Tänne. Siis onks tää aina tää samalla lailla? Mä ajattelin, että se oikeesti jotain putselee. Mut sä voit niinku nähdä, että on käytännössä ton vastaus, että kummalle pitää mennä. Okei. Okay. Tää tos lukee...
Tuossa lukee, että toi, tää olisi oikee. Ei se ollu! Ei se ollu! Mä kuolin ton. Okei, tommonen kenttä. Onks pitää yhtä kenttää vielä, että saadaan niinku semmonen vähän yli 10 minuutin video. Fall Guys. Fall Guys kenttä. Fall Guys kenttä. Mitä hitto? Miten ne toimii? Tällä kiva toi hattu tolla tyypillä. Fall Guys. Jaa. Niin, juu, Fall Guys. Juu, tää on Fall Guys. Tää on Fall... Ai saakeli. Onks Fall Guys enää niin suosittu peli kuin mitä se oli aikaisemmin? Minä en tiedä. Cool idea. Mikä tässä on pointti? Ah. Mitä tässä pitäisi tehdä? Tää ei ole mikään putsle. Ah. Ah, tää on Fall Guysista tää systeemi. Juu, tuo ei oo toi, se oli väärä. Juu, tuo, tää on niinku Fall Guys 100 prossa. Ah. Ei oo tonne. Ei oo tonne. Tänne. Huopa! Jee! Yeah. Päästään kohta maaliin. Rainbow Gang! Among Usista. Fall Guysista taidetta. Aaaa! Mä jäin jumi. Vitsi tää on siisti. Tämmösiä kenttejä. Mun pitäis ite pitää tämmönen kenttä. Pam pam padam pam. Pam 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 padam. Aaaa! Pam pam tada. Wow. Tonne, niin. Juu, tää on Fall Guysista myöskin. Miksi tuossa Among Us-piirrossa lukee Fall Guys? Checkpoint, eli tää ei oo lopu vielä. Mä haluun pois täältä! Mun pitää päästä maaliin. Voi vitsi, tää on siisti. Voiks tähän kuolla? Juu, kyllä voi. Kuolla! Voi! Fall Guys sentään ei voi kuolla. Voi vaan tippua alemmas tänne. Noin. Tonne alas mä en usko, että pitää mennä. Joka vaihtoi nyt tähän sikanopetetaan kenttä. Niin, siinä! Toi oli kiva kenttä. Toi oli maailman paras tämän videon kenttä. Noin, just noin. Course clear. Mä tykkäsin tästä kentästä. Otetaan sille tykkäys. Miten joku vaihtoi 45 sekunnilta? Tai no, kyllä mä itse asiassa ymmärränkin tää. Mut juu. Mennään tohon. Joten siinä oli... Super Mario Maker 2 random pelisarjassa. Toivottavasti piditte. Laitakaa tykkäystä. Tilatkaa kanavaa, se on Sakka Blessillä taas. Ja nähdään joskus. Miksi mun silmä on puhki tuolla hahmolla? Se on niinku arvi. Nähdään ensi kerralla. Hei hei!